Moi, mä oon Johanna. Jokin aika sitten mä pidin Facebookissa tämmöisen huulipunahaasteen, jossa ideana oli yksinkertaisesti se, että keräisi kaikki huulipunat yhteen, joita omistaa. Niitä voi olla autossa, työpaikalla, käsilaukussa, kotona, vaikka missä. Ja kattoisi vähän niiden määrää ja kuntoa ilman muuta, koska sellaisia vanhoja nyt tuppaa pyörimään nurkissa. Ja sitten myöskin niitä sävyjä. Eli jos sulla on sävyjä ihan laidasta laitaan, niin silloin sulla on todennäköisesti aika paljon sellaisia sävyjä, jotka ei sovi sulle kauhean hyvin. Ja sä oot varmaan huomannutkin, että tämä ei tee mitään tai tämä on liikaa ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja sitten taas toisaalta, jos sä ostat samaa sävyä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, niin toivottavasti ja mahdollisesti se sävy sopii sulle, että se tarkoittaa sitä, että sä tykkäät siitä ja se toimii. Mutta silloinkin kannattaa ehkä vähän miettiä sitä määrää, että tarvitsenko mä oikeasti näitä samansävyisiä näin paljon. Eli mä näytin siellä omani. Mulla on oikeasti näin vähissä nykyään ja valitettavasti toi mun lempparipuna on oikeasti tosi vähissä ja mä en tiedä mistä mä saisin sitä lisää. Mutta näissä on se idea, että niinku ehkä huomaat, niin nämä on kaikki melko samansävyisiä. Nämä on kaikki tämmöisiä jollain tavalla oranssinpunaisia. Et joku on ehkä enemmän matta, toinen on enemmän kiiltävä, sitten on pikkasen tummempaa ja vaaleampaa ja yhdessä on vähän tuollaista kimallettakin. Mutta koska mä tiedän tosiaan mun oman kirkkaan kevään paletin ja mä oon huomannut, että tämän tyyppinen sävy toimii mulle parhaiten, niin sen takia mä tietenkin käytän sitä, mutta myöskin niin mulla on karsiutunut näin vähiin. Mulla ei ole hirveästi sen takia, että mä oon huomannut, että mä en tarvii enempää kuin tämän. Että nämä toimii mulle kesät, talvet ja kaikissa tilanteissa. Eli suosittelen käymään vähän omiakin läpi ja katsomaan, miettimään niitä sävyjä. Ja jos sä nyt tiedät sun 12 paletin vuoden ajan värianalyysin kannalta, niin jos haluat multa yhden huulipunasävysuosituksen, niin lähetä mulle viestiä osoitteeseen info@jjimage.com. Ei tarvi muistaa, mä laitan sen tonne kommentteihinkin. Ja toki saa myös jakaa omia kuviaan ja kertomuksia siitä, että kuinka monta huulipunaa löytyi. Mutta tosiaan, jos laitat mulle viestiä, kerrot mikä sun värivuoden aika on ja pyydät sen suosituksen, niin laitan paluuviestinä suosituksen. Hirveän paljon eri merkeistä, koska näähän menee ja tulee merkeistä, eli nämä on hirveän vaikea pitää ajan tasalla, niin mulla ei hirveän monesta merkistä ole suosituksia. Et toki voit laittaa niin kuin jos haluat, että millaisesta hintaluokasta. Mulla on nyt lähinnä tuolla mun uusimmalla listalla siinä on muistaakseni Lumenea, Mäkkiä, Klinikkiä ja ehkä jonkin verran Dioria. Saattaa olla vähän jotain muuta. Et Lumene noista nyt sitten on varmaan se edullisin, jos se on semmoinen juttu, millä on sulle merkitystä. Ei muuta. Me käy huulipunien kimppuun ja kato, mitä sieltä löytyy ja pistä ainakin ne vanhat ja likaset pois. Ja tosiaan niin kannattaa kiinnittää sävyihin huomioon myöskin, että mikä on se itselle toimiva sävy tai sävyperhe. Näkemisiin. Kiitos. Moi.